pakko painaa pitkään. Tuli pommo pilli muka pomppii. Katso kun mun leikka lyö komppii. Aikainen aamu. Paina vaan paalu. Turha odotella mitä hito lomi. Kato kun mä panen joka päivä jobi. Kyllä mulle kaikki ylityöt sopii. On pakko painaa pitkään. Vain siten homma hoituu. No way. Ja ote ehdoton, niin aina ammattimiehen on pakko painaa pitkään. Koska mä ammattimies. Mä panen tää kannella ties. Aamusi ei vaan naurata.